Joo, siis Rypysonti 72. Meidän Päriltä on tullut just levy ulos. Biisit soi radiosta tää. Puhelimet pirissä ja ovikellot soi ja haastattelun pukkaa. Me rampaa sisään niin ulos ovista ja ikkunasta. Muistan, mä makaan siellä puukassa niin ja mä huudan niin että vittu, antakaa mun olla, antakaa mun nukkuu, jumalauta, ei satana, vähän aikaa. Sen vuoden ajan mä muistan, mulla saattaa mennä viikko, että mä en nuku niin ollenkaan. Mä niin syön piristä, että juon kahvia ja se on ihan kauheata aikaa, oliko se oi? Niin, Keittolanlahdentie 18, minä siinä on just kolanona pihaan suurella työllä ja vaan vielä puhtaaksi. Sitten katon, meillä on rivitaloyhtiö. Siinä auto tullaan, kääntyy pihaan. Kato, nyt on vieraan näköinen auto. Kääntyy hirmu vailla siihen, passattaa siihen penkkaan, mikä minä just on saanut suurella vaivalla kolattua pihan puhtaaksi. Nousee autossa, minä katson, nyt on humalainen mies kyllä tämä. Kysyy minulta, että asuuko tässä venäläisen Juhani tässä talossa? Minä sanoin, että no ei tasa asu kyllä. Sitten tämä ilkeä vielä minulta pyytää, että voisinko minä työntää hänen aatonsa, että hän pääsee jatkamaan matko. Minä sanoin, että no en tasaan työnnä kyllä, että siinä on kuule lapio ja kolaa, että homma itse vaan itse sitä irti ja tasoittelet tuo penkka, että minä lähden kotiin nyt saanan lämmitykseen, että se on goodbye. Pujakatu 18. Mä just tullut duunikeikalta, mä istun siellä relaan niinku avannut telkkari ja ottanut biisin. Ovikalle soi, mä odotan niinku ketään tulevaksi todellakaan. Mä haluan nähdä ketään. Mä avaan ove, siellä on tää nukikolari seisoo ja sanoo niinku, että voisitteko ottaa pelit, että hän rupeaa nuohon noita hormeja. Mä ajattelin, tässä talossa on keskuslämmitystä. Täällä ei todellakaan mitään peltejä. Sitten tää kaveri hirmu häpeissään noloissa, että joo, sori, että hän on tainnut tulla väärään taloon. Kullervon katu 8. Siinä on kavereiden kanssa istuttu tupatuliaisiltaa, pidemmän kaavan mokaa syöty ja saudottu ja pelattu pokeria. Sitten yksi kavereista, semmoinen varsinainen velikulta, niin saa päähänsä ehdottaa, että pitäisi lähdettäisiin karaoke-tansseihin tuohon Mäntypörrieseen. Kukaan meistä on ikinä karaokeeta laulanut, mutta sitten tämä kaveri saa meidät ylipuhuttua ja sinne painutaan koko porukka ja saatiin kyllä kuulla kyllä. Kapelonkuja 8. Mä olin just muuttanut kamat pois siitä talosta. Heillä oli todella rauhoitunut talo ja mä olin sivuamassa kämppää. Sitten yksi näistä tyypeistä yläkerrasta tulee. Se soittaa ovikelloa ja huutaa. Mä ajattelin, että mä en avaa sille enää ovea. Mä saan päältä, mä poistun ikkunasta. Mä en halua kohdata tätä tyyppiä. Ja just pääsen ulos ikkunasta. Mä näen, kun tää kaveri potkaisee ovella sellaisen mienvääntävän reijän siihen ulko-oveen. Mä en koskaan enää palannut siihen kämppään. Suomen Pankin talo. Mä en itse asunut siinä talossa siihen aikaan. Mä olin alivuokrannut sitä minun kiinteistön sellainen sympaattisen tuntuiselle kaverille ja vuokrat tulivat ensin ihan ajallaan. Sitten ne rupesi pikkusen siinä myöhästelemään ja tämmöistä sitten meni 2-3 kuukautta. Niitä ei kuulunut enää ollenkaan. Sitten tämä kaveri soittaa minulle ja kysyy, että voisiko mulla hetki aikaa, että voisiko hän tulla käymään. Mä, että tokihan se käy, hän tulee käymään ja että koskeeko asia vuokrarästejä, hän että kyllä, että onko sinulla jonkinlaista maksuehdotusta, miten sä tämä hoidat, niin hän sanoi, että kun hän on kuvataiteilija ja tällaista, että voisiko hän millään kuitata nämä vuokrat, niin kuin rästivuokrat hänen omilla taideteoksilla ja mä en voi muuta kuin sanoa, että kyllä se käy. Entisen linjat on semmoinen yläkerta, asun siinä lyhyttä vuokraperiodia. Olen juuri tulossa kotiin siitä. Meillä on sama sisäänkäynti bussikuskin taukohuoneen kanssa ja minun asunnon kanssa. Sitten siinä eräs bussikuski tulee ja kysyy, että onko mulla niin ammattikorttia. Että kyllä mulla on. Hän sanoi, että voisinko mä ajaa niin yhden vuoron Kuopio, Siilinjärvi, Kuopio hänen puolestaan, että hänellä on niin helvetinmoinen krapula, että hän tarvitsisi pari tuntia selviämisaikaa, että no, mä läksin siitä sitten. Leirikylän tie 16. Tämä sama velikulta tulee toistamiseen, mikä oli tullut edellisenäkin iltana juuri kun olin muuttanut tähän uuteen asuntoon kysymään, että missä se Keijo oikein on. Että Keijo on entinen asukas, minä asun tässä talossa nykyään. Että sinä kävit samaa kysymässä jo eilisiltana. Sitten tämä hän poistuu siitä. Seuraavana iltana minä huomaan, sama kaveri on kysymässä samaa asiaa niin kuin naapuritalosta. Mä ajattelin, että hei halleluja, että meikä mä olen muuttanut.
Ravirannan tie. Siinä on pitkät juhlapäivät ollut ja me on ollut vaimon kanssa. Me varmaan kolmatta päivää istutaan siellä paikallisessa pubissa siinä meidän talon alhaalla ja sitten tulee sitten, että joku tyyppi tulee, ei tuttu naama ollenkaan ja tulee sisään ja tilaa bisseä ja sitten kysyt, oliko sen istua tämmöinen pöytä. Mä totta kai istu alas, ole hyvä ja sitten siinä dokataan ja jutkataan kaikkea. Meillä itse asiassa helvetin hauskaa. No sit sinne pilkku rupeaa tulemaan ja me vaimon kanssa me ollaan ainakin olla aika jorrista ja me tuotaan, että ehkä me lähdetään himaan nyt ja se ottaa tälle kaveriltakin työn illasta, että oli tosi nastaa ja no sitten te kaveri siinä, että no, eikö sä vois lähteä meille vähän niin kuin jatkoille vielä ja me siinä funtsaan, että no tietysti meillä on puolikas pullo vodkaa ja jotain bissejä, että lähde vaan messyyn, kyllä sä voit tulla ja mennään sitten meillä ja jutut jatkuu ja me dokataan ja ollaan kaikki aika jurrissiin ja mä sitten itse asiassa passaan, mä sammusin jossain vaiheessa ja siinä olohuoneen tuoliin ja mä sit herään joskus aamulla sitten ja mä menen makkariin nukkuun sit mä menen sen ovelle, mä huomaan, että mun vaimo ja tää tyyppinen ne siellä nukkuu meidän sängyssä vierekkäin alasti makaavat ja mä katson, että alright ja no pistän kengät jalkaan ja takas paikalliseen siinä ja mä tilaan bissä, niin mä ajattelin, että mä istun vähän ja mä funtsin juttuja ja sitten me kauan, että kaveri tulee sinne kanssa tavaista sisään ja tilaa bissen ja istuu siihen muun viereen ja sanoi sitten tyylin, että kiitti helvetisti, että kiitti yösijasta, että se nostaa, että on vielä tällaisia aitoja spontaaneja ihmisiä. Meillä tuli vaimon kanssa sitten seuraavana vuonna eroa. Tämä tyyppi ilmeisesti jollain tavalla liittyy tähän kuvioon. Näin mä niin kuin ymmärräsin. Snellmanin katu. Siinä naapuri tulee käymään meille sinne, että anteeksi hyvää huomenta vaan. Ja sitten, että huomenta. Että hän nyt kysyi niin kuin multa, että miten mulla on lämminvesivaraaja, että onko se toiminut ihan ok. Että anteeksi, mikä? Koet lämminvesivaraajat, kenen lämminvesivaraansa? Se on ihan kylmänyt. Että anteeksi, onko sulla on lämminvesivaraaja? Sitten koet, no on. Herran aika, että kaukolämpöaluetta, että täällä tulee vedestä niinku hanasta lämminvesi. Ei täällä mitään lämminvesivaraajia tarvita. Kaveri sanoi, että että hän on landeltu tai hän luulee, että kaupungissa tarvitsee samalla tavalla kuin landelkin jokaisella olla oma lämminvesivaraaja. Malminkatu 7. Riisiä. Siitä osoitteesta tulee mieleen Riisiä. Meillä oli just perheyritys, oli mennyt nurin. Meidän talous oli aivan retuperällä. Jotenkin tuntui, että meillä oli aina vaan ruokana riisiä. Saamon katu. Kaveri soittaa mulle lattareista ja 90-lukua tai jotain. Sanoo, että hei Johnny. Se kuttumaan aina Johnnyksi Johnny, hei ota tuoli nyt sitä tuolia just alas. Ota itselle kiva asento, että mulla olisi uutisia. Nämä uutiset, niin näin sun kannalta on välttämättä mitään parhaita. Mutta istu alas sitten tästä kertoo, että se on niin pakannut mun vaimon siellä ja sitten oli kuitenkin sellaisessa kehitysyhteistyöprojektissa siellä ja sitten tää vaan ilmoittaa niinku tylysti että hän on pakannut mun vaimon ja hän on jäädä niinku sinne asumaan ja he ei luultavasti tuu Suomeen enää ollenkaan. No mä sanoisin, että alright, että näin se sitten menee seuraava puoli, mutta vaan ihan täydellistä bläkäriä, mä en muista mitään sitä ajasta. Se on Sammon kadulla.